Raikulla on uusi pipo. On. Kerro meille pipo. Meidän verkkokauppa on ilmeisesti tämmönen valtava hyvä pipo ja lämmin. Ja komi. Onko halpakin vielä? Ja halpa. Ja hyvä. Komi on semmonen, mistä vaikka mä laitan jätessäkin päänsä. No se on totta. Mä näytän. Se on totta. Voitko sä näyttää, että se näyttää näitten laseilla? Nämä lasit on mulle vähän pienet. Onko? Mutta Kyllä ne venyy. kesää kohti, ei kun talvet. Kato, kun rupeaa häikäisemään kevät aurinko, sitten olla lasit. Ja sitten kun kumminkin ja kylmä, niin olla pipo. Eli onko tää niin kuin hiihtolomalle täydellinen pari On, mä niin näen itteni on niin laskettelemassa. vai hiihtämässä? Ei. Kato, se hiihtäminen on raskasta, mutta se laskettelu on helppo, ja vaan meet. Kyllä siinäkin vähän pitää. Ei oo pakko voidaan syöksyä. No mistä me nyt Raikku saadaan pipo ja aurinkolasit? Nyksi verkkokaupassa vielä. Mistä sinne pääsee? No, suunta osoitteeseen nyksi.fi.